Putouksessa on vuosi vuodelta ollut aina mukana vuoden sketsihahmokilpailu. Ja niin on tänäkin vuonna. 7 näyttelijää on rakentanut hurmaavia hahmoja kilpaillakseen tavoitellusta, kadehditusta, arvostetusta tittelistä vuoden sketsihahmo. Kuka on vuoden 2013 sketsihahmo, se selviää 8 viikon kuluttua. Tuon tittelin voittamiseksi joutuu ehkä maksamaan kovan hinnan. Peli ei välttämättä ole aina ihan suoraa eikä reilua. Käydään katsomassa tunnelmia. No mitä nyt? Eiku, mä oon semmoista. Mulla painaa yksi juttu. No kun mä oon kattellut ja jotenkin fiilistellyt ja on tullut semmonen olo, että onks tässä jotain? Missä? Missä? Tässä. Älä nyt tässä on. Eikö jos ne näkee? No... Hei, mä sanoin kerran. Joo. Oikeesti. Nää, vai? Nää. Nyt on paha. Vaihda toi nenä. Mut mulla on oma nenä. Mulla on joka vuosi ollut tää nenä. Tiedätkö mitä? Mä juttelin Kristan kanssa äsken. Musta tuntuu, että se on jotenkin saanut selville, mitä me tehtiin viime vuonna. Eikä. Joo. Ette sä oo sanonut sille mitään. En todellakaan, en mitään. Te ootte frendejä, ette varmaan. Joo. Mut mehän jatketaan ihan samalla kuin viime vuonna. Aku. Niin. Täällä on joku nyt ihme viritys menossa. Mimmit jotenkin, tiedätkö, ne on törkeä iloisia. Niin. Ja Jaska on ihan outo. Pidä se järki. Mutta Akulla oli kyllä aika räväkkä sisääntulo. Mites joulu meni? No ihan hyvin, rauhassa oltiin perheen kanssa. Käytiin vähän. Joo. Mä sain selville, mitä Aku aikoo tehdä. Niin, mulla voisi olla sulle pari ideaa. Mitä mun pitää tehdä, että sä kerrot sen mulle? Tuleeko sulle itselle mitään mieleen? No nyt ihan just heti. Kiitti muuten siitä viime vuoden armivinkistä. Ei mitään. Mä oon ottanut yli 20 vuotta. Äijä. Tiulla. Tämän vuoden Krista-vinkistä. Mä pidän huolta armista. Siitä pidät näpit irti. Ai joo? Joo. Ota vaan Kiina. Moi Jaska. Moi Armi. Iina. Ota vähän. Mistä sä oot saanut tuon kuoren? Sain Jukilta. Sä avannut sen? Läpä avaa. Mitä siellä on? Juontokortit. Ette sä käytä? Mä käytän tänä vuonna. Mene töihin. Onks sukkatanssi tänä vuonna? Onks Hissun testamentanut kenellekään sukkatanssia? Rottakansat! Avaruusmiehet! Ajatelkaa, Riku on käynyt kuitenkin 4 vuotta teatterin korkeakoulussa.